Heipä hei ja oikein mainion erinomaista myöstä ajankohtaa, ja kenen lehi? Anteeksi, nyt tuon vettä. Minun nimi on Ave ja pelinimi on Jäkkädällensä kolmonen. Tänään mennään Jäkkädällensä kolmonen läpi niin, että läsähtää. Tervetuloa mukaan. Tilaa kanava, jos olet uusi, jos olet vanha, niin tilaa silti ja pistä paikalla videolle, jos tykkäät Jäkkädällensä. Anyways. Viimeksi jätin siihen tilanteeseen, että Charlie Squad vallotti näiltä uusilta, ei nämä uusia, eikä nämäkään uusia, no uusilta palkkasotuureilta nämä uusia. Palkkasotuureilta tai noilta ammattisotilailta tai puoliammattilaisilta, mitä hän nuo nyt on, joku tommonen. Että jos nuo toiset pelaa niinku semmoista pipolätkää, niin tämä on sitten jotain puulakitista. Anyways. Jäätiin siihen tilanteeseen, että Pantagruelia ruvettiin tässä pallottelemaan ja vappaattelemaan takaisin. Meidän ensisijainen tavoite tulisi olla valottaa meidän kaivokset takaisin. Tämä kaivos on tyhjä, niin kuin näkyy aika lailla. Fully depleted, se sanoo. Fine. B-tiimi käy valottaa tämän, ehkä. Ja C-tiimi voisi jatkaa tästä läpi tuonne saakka, koska se on deposit rich. I'm rich bitch. Very rich on tuolla myös. Mutta sillä nyt mennään. Meillä pallaa rahaa joka päivä. Ja varaa ei ole viivitellä, mutta punssi on myös huonossa hapessa täällä, joten täytyy antaa Foxi lähelle vähän hoitotoimen pitteitä kumminkin tässä ensi hätteessä. Punssi voi vaikka itse olla edelleen vielä avuksi sinne samalla. Vähän noppauttaa asioita. En tiedä, käytetäänkö siihen kokonaista vuorokautta, mutta käytetään mikä käytetään. Live voi sitten hieman parsia noita meidän kevlareita, ne nimittäin saa aika ikävästi länki. Mitäs sitten? Sitten laitetaan nämä ja... Ai ettäkin värkki on aika heikossa. Kyllä on huoltamista. Sitten Isaac Kalina on edelleen joutilaana. Ne vois kouluttaa milishaa, mutta siihen menee niin sietolasti aikaa. Niin ehkäpä hyvä voi käyttää tämän vähän sen ajan sitten joku. Health, agility, oliko agility hommat? Kalina voisi vähän saada lisää asioita ehkä. Vinkke. Kokeil. Sitten täällä toinen tiimi kouluttaa. No niin. Ja sillä aikaa täällä myös meidän C-tiimi. No, siellä on nyt perusmiliit ja se ei paljon paina, mutta toivottavasti se saa viholliset vähän edes miettiä. Mikä tiimi tämä on? Echo Squad. Team Echo. Kaikuja. Kaikuja Enolta. Alright. Nyt on militia koulutettu, sitten lähdetään jokilaivalle. Ihan seikkailu. Tuomioitte venneellä sinne ja livevereen. Ottaa omia hommia tuosta. Ja täällä onkin laittanut meidän milisit kovasti kampoihin näille Army Squad näköjään. Nämä on ihan oikeasti armeijalaisia. Laittanut sen verran kampoihin, että niitä on näkyy 4 täällä jäljellä. En tiedä paljon niitä on ollut, varmaan kuin 10 niitä yleensä on. Et sinänsä ei mene ihan hukkaan, mutta eipä ole paljon milisistä enää muuta kuin märäät jäljellä. Vai se sitten, myö viimeistellään. B-tiimi. Sen tää on 6-henkinen. Nyt ennen kuin me saadaan niitä kaivoksia takaisin, niin meidän täytyy myös ottaa finanssiasiat huomioon. Meillä on pikkusen, meillä ei ole rahasta ollut onneksi tiukkaa, mutta nyt kun meidän rahahanat on lyöty kerrakseen sulukin, niin saattakin olla semmoista riskiä. Täällä se on muuhan paras. Tyyli yleensä on ollut mennyt tuonne katolle ja aloittaa homma sieltä. Mutta täällä voi tosiaan olla patrulleneita sun muita tuolla rannassa, mutta katellaan. No se on se kuitenkin, että mennään hiiskumatta hiivitään. Mitäs täällä on? En tiedä. Joku uusi elokuva on tulossa. Kohan viholliset sitten tuolla venneellä. Aa,
eihän ne ole veneellä, kun... Eikö se oli tuo lamppu? Koska ne voi olla aivan hyvin täällä, ne on monesti tuolla niinku vajaassa. Nyt kyllä kuuluu jostain tommonen sihhaus, niinku joku marsu olisi aavistunut. Ei minä vielä tuonne katolle ennen kuin tietää, että mitä hommia aiotaan tehdä. I'm away, Glovny, but hungry. Tilannepa nyt on semmonen, että Wolfilla oli se keekerikivääri. Tämä ei ole edes kumpersoma, tämä on niinku näköjään ergonomisesti muoto. En tiedä miksi ne nyt taas hiivi. Ai niinku ne osuu siihen lampuun. Se paljastelleen. Kalle Vilmeli. Jos sitä ei vielä ole näkynyt, niin ne täytyy olla täällä. Kaulakutterit ja headshot huut. Low and slow. Ainakin mun yksi kaveri alasta. Noni. Missä niitä voi olla? Kun mä täällä pimiässä ei näe mitään. Ei ole laivaeri pädiä. Kellä ei ole yökiikareita ei mitään. Quiet and deadly as the plague. Tuntuu, että ei niin kuin... Tarve hiipi. Kyllähän nyt näkisi, jos tuolla olisi joku. Ne on varmaan siellä venneillä ja nämä ei vaan näe sinne asti. Jos ne olisi täällä, niin kai nämä NPC:t vähän täällä niinku riehuisi jotain. We're on our way. No problem. Plus sieltä kuuluu sieltä satamasta ääni. Päällettäviä ääni. We're moving. We have agreement. Miten se on mun ykkösappelu on? Jonnekin tälle sektorille minä näen näitä vihollisia äppäliä. Tuossa on noita lamppuja. Nämä on tavallisia lampuja, mutta sitten ne on valoa. Eittimet pitää sitä älytysääntä. Tavalliset lamputkin toki jotain vaikuttaa, mutta... Aika stressata, kun niitä näen. Kai näistä oli hyvä sniikka. Noniin. Aki. Laadhan se tietenkin on. Support kunnossa. Hemmetti kun nämä saavat pelkästään kaikkia veteraaneja ja muuta eliittijoukkoja koko ajan. Mä sitten taistellaan nämä tuon nyypiöt. Tämmöisen blood kurkistellen, kun sinua ei niin helposti ehkä nähdä. Unaware support kunnossa. Sitten... Runtti, ehkä jopa Wolfi voi olla aika hyvä. Hiippailemaansa. Paitsi että se ei kyllä näe tuota mistä ikkunasta mitään. Siihen suuntaan. Siellä ei näy ketään. On kyllä vähän kaukana. Wolfi on pimiässä, tuo on valoisessa. Voisin mennä iskeestä selkään, mutta vähän kuumottaa, että se ei ole yksin, mikä minun mielestä on ihan aiheellinen peli. Mitä se on? Almost dead vielä kaiken muun väliset. No se oli kyllä almost dead. Yhden pistää teki vähän, se riittää joskus. Aini elämä siihen sauvun. Miten on viholliset täällä ihan hujaa? Tätä se on nyt, kun ei ole laivoeria. Niin me on vaan niin kuin opittu niin hyvään. Me tietää aina tasaa, missä jokainen vihollinen. Ellä. Ollaan uusia kummutuksia asti. Huppaa! Tää
olet kunnossa. Torso on helpompi asua ja stealth kill chance on aika hyvää. Ei ollut riittävän hyvää, ei. We are under attack. This is not a drill. I repeat, this is not a drill. No nyt te sitten NPC:tkin lähti tuolta. No tuota. Jospa ne mutkistusivat ei näyttäytyä, mutta ongelmahan nyt on se, että tässähän näitä muitakin vähän tänne tuliasemmin. Kuka taas tuli aseen? Ja sitten jos mä haluan liikkua hiljaa, niin se ei tule tapahtuun opin. Pääsikö tänne ylös? Ei tuonne aina. Says it's not a surprise party unless a clown jumps out of a cake with a gun. Täältä ei kyllä näe kans sitten yhtä niinku mihin kohdasta. I am excited to surprise the enemy agent. Ei se wolfi on täällä asti. No. Not even elk will see Omrin. Jonkun täytyy mennä tuota kautteen. Loppuun mitään mennä sitä kautta. Esmiin vaikka tuo. Plaadilla pois. Tehdä toinen niinku puukkoisku. 1-9 AP. Tai onko siellä muita vihollisia? Pääsee aika hyvin juokseen kyllä takaisin, mutta kannattaisiko enemmän niinku houkutella sitä vihua tänne lähemmäs? Mitä hyppää? Vähän niinku keltämättä myös houkuttelis sneaky blinder moodi ja katsoa, että jos se tulee tuohon niin lähellä, että se näkee, niin se on myöhäistä. No. Wolfi. Päällät siellä ei kyllä ole kettä, mutta katsotaan paljastaa joku muu itse. Almost dead. Keila te kutteri, se kyllä jaksi. Keila te kutteri. Kyllä oot vihollinen niin huonossa paikassa, että varmaan itse hittä jo tässä kohti minkä virheen tee. Ranteet auki. Hostiles are still present. We must stay vigilant. Enemy forces remain in the vicinity. Se on ihan totta. Se on ihan totta. I will move silently. Toistaiseksi ne kaikki on ollut näissä niinku potskeissa. En haluaisi, että tuo värkki tuolla taas piippaa ja puuppaa. Siellä ne. Siellä ne piipitte. Keep silent to make good kill. Surkia tällä yössä, kun ei kerta kaikkiaan näe mitään. No niin, siellä on lutsku. Lutsku. No, Lutsku, oot kerta siinä, niin... Oho. No, free move. No. Hyvää harniskaa kuitenkin. Tähän sehän kahtoo vielä tuonne toiseen rannan, kun... Nyt näyttää taas, että ei täällä ole. Sitä minä en epäile hetki. Quiet and deadly as the plague.
Voiko ne olla siellä heton varastossa sitten? And then it's snack time, right? Can do. What is up, man? No sweat. Blood here. Blood here, blood there. We move. We have agreement. No. Tämä on kahta. We're on our way. Mä ajattelin, kai jos ne täällä olisi ollut, niin olisi pitänyt vähän, että läämölyä ja elää. Koska täällä on myös Root Rudy. Tuosta ei se kyllä ennen kuin sitä sano. We will do. No. Tässähän se on kivasti jaksamme. We are dancing, niin kuin se sanoo. Dancing in the seal. We move with certainty. Keilo te kutter, so tjuu. Let's go! You got it. Tämä varastu myös on vähän semmoinen epäilettävä se juttu. Moving up to get the drop on them. Yksi toimisto. Jos niitä pari niitä tyyppiä pitäisi vielä jossain olla, niin... Nyt täällä, että missä ne voi piiliskellä. Kun sitä taas toisaalta en haluaisi erottaa tätä koko jengiä. Voisihan ne niinku juoksuttaa jokaisen omaan nurkkaansa tällä kartalla, mutta... No problem. Sitten ne on siellä yksi. Se vähän kahta, kyllä ne yleensä tällä rannan suunnalla on. No niin. Watch this. Can't see it now, can ya? Pitää vaan tuntea niin ja mielen liikkeen. Miten tässä ei yhtään niinku fiiloja? Näköjään ei. Mihinkä asti tuo tulla kun? Omrin kyllä on yksi, joka saa lähevät. Se on ihan selkeä juttu. Ja Vlad on yksi, joka ei tule ikinä sen lähtö mihinkään. Wolf on muuten kiva, mutta kun sieltä vaan niinku nää Field Mortar niinku paranee. That's right, be patient. Let them come to us. Ehkä meillä nyt on viisen käyttö tuota pimmeyttä hyöjyksi. On vähän kuumottavaa, että noilla kaikille ottaa sinkoja ja mortareita ja kaikkea muuta. Ja nämä on tässä rivissä niinku köyhäntalon anka. Kuinka pitkälle ne näkyy? Okei, se on kanssa yksi hyvä kysymys. Varsinkin Plaat, joka on meinaa olla vähän tässä valossa. Mitä hittoa? Wolfin näki. Moi hemmetti. Nyt näitä on pimmeydessä vielä. Sieltä se kuuluu laukaukseen ja heti, että ei saatana, nyt on muuten lähdetty. Ainakin osaan tyypeistä. Not even elk will see Omrin. Pikkusen jos otetaan heillä sitten takapakkiin. What's the plan, chief? Ihan vain sen nimissä, että... Keeping a watch over the pups. Että jos ja kun tulevat sieltä. Omrin hunt now. Ehkä tuonne ja... Blood on sitten se, jota mä en haluaisi tossa kuitenkaan paljastaa vielä. Katsotaan miten se on niinku tommosessa asennossa. Sillä on niinku hiippailijan asennot ja asentomerkit hallussa. Tässäkään ei oo vaimennintä, niin sikäli vähän
tuntuu, että kuinka paljon mä haluaisin vahtaa. Mutta jos aivot ettei juosta, niin kyllä mä sitten napsatenaksi. Parry on kyllä sen verran ikävästi tuossa takana. Että ehkä hyvä, mutta voisikin pitää tätä sivua. Katsotaan mitä ne tekee. Wolfi. Ui munaa. Ei olisi pitänyt jättää sitä tuohon. Näin me opitin. Ja Blood on aina se, joka ottaa osuun. Wolfi. Sokkona kun se ampui. Niin se varmaan tekee. Nice. Tuplat. Singola vaan naamaa yhtään. Suht kohtuuton minun mielestä, mutta näköjään nämä tyypit ei pelleile toisin kuin Kaila, joka todellakin pelleilee. Mikä hoploppi se luulee, että tämä Wolfi saa tarpeeksi, kun sai singosta. Joo, se ihan sikäli ymmärretty. Mut mihin suuntaan mulla tällä kannattaa juosta? Jos mä flänkkään, niin enkä mä saa hyvät bonukset. Noni. Nyt se on niinku flanked. Eh. The Lord smiles upon you, brother. Noni. Yeah, I will hide and they will seek. I am excited to surprise the enemy. Niinku just tuossa kantaman rajalla. Onko täällä mitään free move homma? Sillä vähän se. Koska nyt on piileskely aika ohi, eikä se ole tämän tiimin taktiikka ollut tähän mennessä oikein muutenkaan. Älä mun wolf. Laadi. No blood. Pehkes. No niin. Mä tiiän. Olis pitänyt heti laittaa se tuota palaamaan, niin se näkee paremmin. Eläkin viisaus, se on sitä kauneita viisautta, niin kuin sanoo. Onko sulla mitään free move? Ai se on vielä steltti. Sitä parempi. Sinun pitäis nyt nähdä se vihollinen, niin ammu sinä sitä. Olis pitänyt heti sytyä tässä palaamaan. Tarina opetus. Sori Wolfi, että sä oot vähän singosta, mutta on se vähän sun omakin syytä pakkos. I am not against eating meat. I am against cruelty to animals. Most animals are made to suffer so we may eat them. But don't plants suffer when we eat them? Plants do not feel pain. You wouldn't be saying that if you ever watched me stuff a pepper. Asiaa. Sieltäkin löytyy yksi falli. Falli. Sitten meillä on jonkun verran noita tarvikkehiä. Se on se, että sinänsä Wolfille voi laittaa tommosen paremmin, jos haluaa. Balancing weight. Näitä ei pystynyt laittamaan mihinkään niin kuin meidän hyviin kamppeisiin ikävä kyllä. Tää näitä savuja vaikka. Näitä ei kukaan vieläkään huolinut. Sitten lareja on vähän liikkaakin. Uskomaton määrä raskaita asioita. Seten 62. Natorynkki. Eli se olisi parempi, mutta tähän mä oon ehtinyt laittaa ton kiikari jo paikalle. Too bad. 5.5, kun se siinä on kans kiikari. Niin tää on vanha famas, joka on peritty joltain meidän aiemmat. Grunti. Tää on 5.56. VP.
Eli meillä olisi varmaan, että mäkin käyttää Nazo. Toisaalta Blood käyttää niitä aika paljon vähemmän. Kyllä mä sitten on runtille valmistusta pistämään vähän päivitystä. Ja sitten sillä on roskarossa. Runti. Ottaa sille Heckleri kohi. Varrylla oli ihan haulikko aikaisemmin, olisiko sille siirtetty paremmin. Kun mä parhaillakaan halua käyttää sitä koko ajan, kun mä haluaisin käyttää mieluummin tämmöstä pitkän kannan asetta. Ehkä mä laitan se sille eholle. Kokeillaan näin. Sitten sille on molotoveja ja flashbangereita. Laitetaan tästä tolle. Voispa niihin laittaa vastapaino. No. Nämä todellakin niin vaatis modifikaatiota, mutta minulla on 12 partsua näillä tyyppeillä, joten ihan hirveitä modifikaatiota ei voi tehdä. Näitä ei voi purkaa. Edes noita ei voi purkaa. No, meillä on aika paljon asseita, me voidaan ruveta purkailemaan niitä jossain vaiheessa. Mutta. Jaha, siellä on Army Squad 9, ensimmäisen kaivoksen vahti. Ja meillä pitäisi ottaa se haltuun, meillä pitäisi tehdä se. 6 tämmöstä meidän veitikkaa vastaan 9 tuommoista veitikkaa. Ehkä. Mutta entä jos ei? Sehän se huolettaa. Umrinilla on vähän aikaa, se siitä tulisi käyttää tehokkaasti. Wolfenstein on huonossa hapeessa, mutta muuten nämä on aika hyvässä. Että en tiedä. En tiedä välttämättä, että kiinnostaako nyt jäädä niin hirveänä leppäillä. Katsotaan, onko meillä mitään matskuja. On meillä vähän sitten parveitsi. Ja sitten niihin ammusten tehtailuun täytyy mennä osia kanssa. Hemmetti soi. Niin kuin, olisi todella paljon kivempi kuin olisi noita päivitettyjäkin asioita. Ja kiva, jos ompuu, voisi tehdä muuta, eikä kantaa tuota lutkua. Gruntilla on kanssa aika hyvä markson, mutta se on meidän raskas ase. Bladilla olisi sitten, en tiedä, Omreni. Sä särjet meihet ja meidän sydämet, kun sä oot niin huono ampua. No, en tiedä. Me tarvittaisiin sitä käteistä rahaa, ja jos tästä lähtisi tänne suu soutelemaan, niin siihen menee 20 tuntia 20 tunnissa, niin käypi sillä tavalla nimittäin, että Omri ehtii lopettaa asia. Myö ei näillä päästä mihinkään vieläkään, joten Bravo Squadin epäkiitollinen tehtävä selkeästi on lähteä tänne heittää itsensä tulleen. Kahtoo mitä pannuun tarjottu. Se on niinku palkasoturi ja smashburger. Mikäs tämä Foxin tilanne? Foxes kontra 2 vuorokautta vielä ja 12 minuuttia. Punssi ei ole vielä ehtinyt oikein vieläkään nuoleskella haavoja eikä mitään muuta. Tätä on monenko päivä. Niillä on niinku kokonaisuussaan reilu vuorokauden reissu tuon. Diamond Red kuulostaa tosi pahaa enteiseltä, mutta 14.8. Fosse Noir. Noir Fosse. Ravolta ja Fosse. Tämä on niinku noppein tie. Poacher Camp on matkalla. Siitähän oli siinä lehdessäkin taisi olla. Jos muistat. Tää siinä lukki. More Poachers. Jos olette palannut tuota joskus Simsitia, niin voi olla, että tuttu tässä. No niin, anyways. Mä sanoisin, että
Charles Cuori, kunhan on vähän saanut punssille laastaria, niin sen jälkeen vampyyri lepaa tuo seuraava kohe. Ja sitten 6-9. Nice. Jätä kommenttia. Pistä peukalla, jos tykkäät 6-9:stä. Ja peukaloitse ja kommentoi ja tilaa kanava. Ja mikä tärkeintä, niin kiitos kun katot ja me nähdään huomenna. Jatketaan tästä tilanteesta. Vanha timantti, vanha kunnon timantti. Eihän tämä nyt ole se, missä oli ne ruskia reiä. Ei. Ei, tämä on joku toinen. Tässä oli viimeksi saje, että nyt ei ole saje. No, tästä me hommia jatketaan. Kiitos kun katot ja hyvää yötä.